meidän täytyy kahtua nyt nämä ankkurit kuntoon. Täällä pitää olla aika painavat vehkeet, että se pysyy. Siellä on niin kovat virtaukset tuolla Päijänteessä ja täällä pitää olla narut kondiksessa, että ne ei sitten katkee eikä karkaa, kun ne tulee olemaan siellä jonkun aikaa, kun ne sinne nyt lasketaan. Näitä ei viiti joka päivä sieltä repiä ylös. Kyllähän minä nuorena miehenä näitä nostelin sieltä, eihän siinä ollut mitään. Ei nää silloin tuntunut mitään vielä 10 vuotta sitten. Mutta jostain syystä ne on ruvennut painamaan. Mä oikein muuta syytä keksin, ne on vissiin ajan saatossa vähän veettynyt nuo tuossa. No, laitetaan nämä välipytyt niin nyt vasta ihan uusilla naruilla. Me laitetaan 20 metrin narut näihin pyttyihin ja tää naru on hyvä olla kelluvaa, niin se helpottaa paljon sitä hommaa sitten kun näiden pyttyjen kanssa pelaa tuolla. Tähän ei kannata laittaa uppoavaa naru. Elikkä me puotetaan nyt nämä verkot yläpaula 20 metriä ihan sen takia, koska vesi on niin lämmintä. Me ei haluta niitä ahvenia eikä niitä särkiä, vaan me halutaan muikkuja. Sitä muikkua löytyy tähän aikaan sieltäkin. Siinä on oikeastaan semmoinen yksinkertainen sääntö, mitä täällä Päijänteellä, kun tää on iso vesi, täällä niin kuin kannattaa lähteä ainakin kokeilemaan sillä tavalla, että jos veden lämpötila on 20 astetta, niin silloin narua 20 metriä. Ja sitä mukaan kun vesi jähtyy syksyä kohti, niin voidaan hinata aina ylöspäin, eli ottaa narusta pois. Ja sitten kun mennään ihan syksylle tuonne marraskuulle ja veden lämpötila laskee tuonne alle 8, sanotaan 7 asteeseen ja se tulee kudulle matalan penkkoihin toi muikku ja rantoihin, niin sittenhän sen voi pistää ihan pintaan sen verkon ja sen voi laskea vaikka ihan pohjaan. Sittenhän ei ole niin nöpönuukaa, mutta nyt pitää olla tarkkana. On tää tällainen kokemattomalle aika hepreaa, mutta eiköhän se tästä selviä, kun laitetaan niitä tonne. Tää kannattaa nää narut solmia sillä tavalla tosissaan, että ne pitää. Ja tää on hyvin yksinkertainen solmu, kun tehdään tohon lenkki, näin, toi pää tuolta lenkistä, noin, ja kiristetään, niin tämä ei tule aukeamaan. Tohon voi vetää sitten vielä, jos haluaa, niin pari varmistusta, ja pitää takuu varmasti. Ja tällä voi solmia kaikki verkot kiinni ja näin poispäin. Tää on helppo aukasta, ja se on helppo laittaa kiinni. Niin, näitä naruja ei kannata koskaan pistää vyyhelle, ne menee sekaisin. Vaan tänne vaan heitellään ne kasaan tuohon noin tällainen nätisti. Ja tässäkin kun tää ankkuri tulee putoamaan sinne viimeksi, niin jätetään tämä keppi päällimmäiseksi, niin tää purkuu ihan itsestään. Tuo toinen on taas toisinpäin, siellä menee ankkuri ensi, niin se on kasattu toisinpäin. En muista, koska vene olisi ollut näitä aina tavaraa. Laitetaan ne muikkuverkot, siihen tarpeet, sitten käydään tavallisilla verkoilla ja sitten vielä uistellaan tuohon päälle, niin tavaraa on. Täällä meillä on vahvat isot ankkurit, mitkä pitää ihan varmasti muikkuverkot paikallaan, koska täällä on valtavat virtaukset täällä Päijänteessä. Tää on iso vesi ja siellä virtaa niin, että siellä pienet ankkurit, jos siellä on, niin siellä on verkot kohta yhdessä. Eli ne täytyy olla vahvat pitkät köydet ja riittävästi päissä köyttä, että saadaan se verkko alas. Niihin on painot, jotta saadaan painotettua se alas, ettei se nouse pintaa. Sitten meillä on välikohot, jos on 20 metrin narut, plus sitten on nuo verkot. Et siinä on meidän muikkuverkkotarpeet, millä me pärjätään tämä reisu oikein mukavasti. Nyt syvenee tänne päin.
Tässä on nyt 33 metriä vettä. Saa mennä vieläkin syvemmälle. Vieläkin kuinka syvää pitää olla? Että... No sanotaan, että oli jos likelle yli 35 kuitenkin, likelle 40. Joo. Nyt on 45 metriä vettä tässä. Joo, kyllä me sitten ollaan aika hyvällä Nyt on 45. oikealla paikalla. Syvää on kyllä. Se pitää ollakin. Joo. Se on tähän aikaan täytyy syvämpältä pyytää. Mä oon pyytänyt joinain vuosina tuolla, missä on 60 metriäkin vettä. En nyt viitin lähteä tuonne noin pitkälle, tästäkin saa muikkuja. Tuulet tosin säätelee sitä hyvin paljon, että koska niitä tulee, koska ei. Nyt on 49 metriä. Joo, oikein hyvä. Nyt alkoi nousee Joo. pohjan muoto. Joo, siinä on kato semmonen hauta tossa. Joo. Ja siihen päällekö menee laitettu? No, sikäli me siihen vaan saadaan laitettua, niin kyllä me siinä on hyvä paikka. Joo. No yleensäkin järvellä, jos löytää tommosia hautoja, taikka sit semmosia kattilanpohjia, monttuja, sopivia penkkoja, riippuen aina mitä pyydetään mihin aikaan vuodesta, niin ne on hyviä, parhaita paikkoja. Joo. Mä etin aina noita hautapaikkoja. Joo. Nyt on 45,5. Ai että, hyvä. Pappa lipun mitta siihen, niin me lähdetään tuolta päästä laskemaan. Siihen laitetaan. Joo. Nyt mennään tonne. Siihen mistä se lähti sieltä noin 40 metristä. Vähän ahtautta tässä, mutta kyllä tää tästä selkii. Niin näissä pitää olla tätä ylimääräistä mittaa sillä lailla, että se ei tule pystyyn, että se tulee tonne sillä lailla, että se sitten toi ankkuri tosissaan pitää. Tällä kun itekseenkin laskee näitä verkkoja, niin kannattaa aina silloin vähän tutkailla noita tuulia, että ne käy vähän myötäiseen tai pikkusen sivuun, niin niitä on helppo laskea niitä verkkoja. Ei sitä vastatuuleen laskemisesta itekseen mitään tulekaan. Tässä on nyt narua semmonen joku 24-25 metriä. Tässä päädyssä. Se puotetaan sinne. Tossa mulla on lenkki, niin tohon mä laitan tähän puntin, niin se pitää tämän pään nyt sitten, että tää ei se verkon pää nouse, kun tää puntti painaa tän narun tonne alas. Mä oon tehnyt näitä punttia sillä, että mä oon maitopurkkiin valannut vaan tämmösen betonimöhkälleen. Niin tää on semmonen, että se pysyy. Kivikin käy hyvin, kun saa vaan naruun kiinni, mutta tää on aika näppärä. Tää on näin kilon puntti, se kyllä riittää siihen. Tämä vie nyt sitten sen verkon pään alas. Ja nythän tässä ei ole sitten muuta kuin ruvetaan pistää verkkoa kiinni ja lasketaan se tuohon. Noin. No nyt me köytetään tähän vaan verkko kiinni ja mä laitan nyt tällä kertaa tähän päähän 40 verkko. Mä en laita kaikkia nyt muikkuverkkoja, vaan tänne päähän tulee vähän harvemmat sen takia nämä, että sitten näiden tilalle voi vaihtaa muikkuverkkoa. Nyt pistetään tuon keskelle 2 muikkuverkkoa tällä kertaa vaan ja tänne päihin. Kumpaankin päähän pannaan 40. Nämä on vaan täällä nyt niinku
No jos nyt sattuu joku siika uimaan, niin se jää tuohon kyllä, mutta näillä nyt ei ole tällä hetkellä muuta merkitystä kuin että kun ankkurit on tuolla valmiina, hirveän helppo lisätä muikkuverkkoja sitten kun katsotaan nyt ensin mitä täältä niin kuin lähtee tulemaan ja miten tämä homma lähtee käyntiin, niin sitten lisätään sen mukaan. Sitten muikkuverkkoja otetaan näitä harvoja pois. Tähän me pannaan nyt pytty. Ja näissähän on se 20 metriä nyt narua, eli yläpaula putoo 20 metriin. Ja tietysti kun se menee vähän luokille tuo verkko, niin se on tuosta keskeltä vähän syvemmälläkin. Mutta se ei haittaa mitään. Alla on kyllä vettä tarpeeksi, kun sillä on 50 metriä vettä, niin ei me pohjaa. Pyttyhän ei tarvitse muuta kuin nakataan se tonne vaan ja sieltä se oikeaa sitten kun tuo verkko painaa. Sitten kun se putoo tonne. Nyt kun se on kuiva verkko, se kestää hetken aikaa ennen kuin se putoo, mutta kyllä se sinne menee. Mille väleille laitetaan toi pönttö? No mä laitan se aina ton pytyn niin aina verkkojatkokseen, eli kun nämä on 30 metriä pitkiä verkkoja, noin 30 metriä pitkiä verkkoja, niin se tulee aina jatkokseen. Joo. Niin, tässä ei muuta kuin pytyn naru vaan tuohon kiinni, pannaan taas toi lenkki näin. Ja tuolta lenkistä. Niin, se on siinä. Tää on vähän vahvaakin tähän, tässä kävisi ohempikin. Mutta se, että tää kannattaa olla semmoista narua, että tässä ei ole yhtään solmua. Että tää on yhtenäistä naru, koska se tulee tänne jossain vaiheessa, kun tuuli vie ja pyörittelee ja sillä tavalla, niin se ajautuu tuohon verkkoon ja solmu on kiittäsä. Joo, ja minkälaisen solmun sä nyt teit? Sä teit sen saman? Samanlaisen solmun, mitä mä teen aina verkkoon, eli siihen tulee se lenkki ja lenkistä pää läpi. Ja tähän käy ihan 2 millin, 1,5 millin naru, mutta mulla nyt ei sattunut olemaan. Niin tää on vähän 3 millin narua, tää on vähän paksua tässä, mutta kelluvaa se pitää olla. Ja nyt tulee sitten se muikkuverkko. Joo, nyt siinä on ne kaksi tuohon pistetty harvaa tuohon päähän. Nyt laitetaan muikkuverkko. Tässä on nyt 16 millinen verkko. Mä käytän tätä nyt, koska täällä tiedän sen, että täällä on tälle sopivaa muikkua nyt tällä hetkellä. Että sen tietää viime syksystä, mitä silloin sai ja mikä silloin oli tilanne. Että tää on nyt ihan sopivaa tähän aikaan. Semmoinen optimiverkko täällä Päijänteellä, niin se on 17 milliä. Se käy oikeastaan aina. Sillä saat aina jotain. Mutta nyt tähän aikaan, kun se ei ole vielä ei ole siinä muikussa ei ole vielä mätiä. Ja se vasta lihoo ja turpoo, niin tää 16 on nyt tällä hetkellä tähän muikkuun aika passeliverkko. Sillä nyt ei tule ihan sitä pientä muikkua, mistä nyt en kauhean kiinnostunut olekaan. Mä tykkään enempi siitä isosta muikusta. Se on rasvasempi ja se on maukkaampi minun mielestä. Makuasia sekin toki. Joku tykkää pienistä muikuista enemmän kuin isoista ja eikä siinä mitään. Se on ihan jokaisen oma asia. Mä tykkään tuosta isommasta muikusta. Se on niin hyvää savuttavaa ja paistettavaa ja tehtävää. Ja eikä se mikä 17 muikulla tulee, niin ei sitä syöjässäkään ruotia tarvitse. Kyllä sen saa vetää päinensä. Kyllä se ei siinä tunnu mikään. Joo, se on kyllä helppoa syötävää. Se on niin pehmut ruotasta toi muikku, että se kyllä menee. Tää on 5 metriä korkea verkko. Se on täällä syvällä selkäveellä, niin tää on ihan hyvä korkeus. Sitten kun viiää tonne matalaa ja mitä matalempaan menee, niin sen matalampaa verkkoakin tietysti voi käyttää, mutta mä en juurikaan käytä. No on mulla joku 3 metrinen verkko olemassa, mutta kyllä mulla melkein nämä on 5-6 metriä nämä muikkuverkot korkeudelta.
Ja etupäässä käytän 17 millistä verkkoa. Nyt hetken aikaa pyydän tällä 16, sitten ne muuttuu 17 ja sitten kun se on oikein kutu päällä niin, ja se on turvoksissa tuolla marraskuussa, niin sitten pannaan jo 18. Muikku on niin kauhean tarkka tuosta silmäkoosta kyllä, että millin liian ison verkon siihen muikkukantaan nähen, niin ei sitä taho tarttua. Mikä sen tekee, että se on niin tarkka siitä sitten? Se on, kun se muikku jää niin kuin oikeastaan, niin se jää sitä selkäevästä kiinni. Joo. Se kun ui siihen, niin se on niin kuin hyvin tarkka siitä, että kun se menee siitä, niin se selkäevä tartuttaa sen. Joo. Ja siksi se on niin tarkka sitten se Niin, se on aika tarkka, että yksi kaveri sanoikin, että muikkuverkko pitäisi olla 0,5 millin silmäkoon väliin. Niin, jos oikein tarkkaan mennään. Joo. Tuonne toiseen päähän me pistettiin sitten ankkuri, laitettiin naru kiinni ja puotettiin sitten ankkuri, tuonne kiristettiin toi verkko, ettei se sen kummosempi homma ollut. Ja nythän sitten täytyy, kun verkot laitetaan, niin pitää olla kalakunnan kalamerkit, riittävä määrä merkkejä ja ne täytyy olla näkyvillä. Ja täältä pitää löytyä osoitteet ja puhelinnumerot ja taikka nimi ja puhelinnumero. Ja täältä kyllä löytyy, täällä on yhdessä merkistä löytyy, mullakin on täällä nimet ja puhelinnumerot. Täällä on useammassakin merkissä täällä löytyy ne. Tämä puoli pitää olla myös kunnossa. Nyt se on ihan laillista touhua. Muikkuverkot sinne saatiin laitettua. Ja tällä tapaa minä niitä olen tuonne veteen laittanut. Toki on tuo erilaisiakin tapoja, esimerkiksi laittaa ne päätynarut. Monet vetää ne ankkuriin kiinni, että ne pysyy varmasti alalla. Mutta mä laitan noiden painojen kanssa. Ja sitten käytän noita tommosia pönttöjä. Siihen käy minkälaiset pöntöt vaan tuohon sitten kohoiksi sille verkolle. Seuraavan kerran sitten kun palataan asiaan, niin katsotaan löydetäänkö me sieltä muikkuja ja mitenkä meidän niiden kanssa siinä käy. Että tästä saa jokainen ottaa vinkkiä, jos haluaa ja toivottavasti joku innostuu muikustamaan. Seuraavan kerran tapaamisiin. Moi!